Tornipalolla iso peli edessä. Panokset ei enempää eikä vähempää voitolla 26 vuoden tauon jälkeen. Mestaruus hakamassa tappiolla Game 7 Oulussa. Millaisia ajatuksia illan voitoksesta? No kyllähän tää on aivan loistava paikka on. Ja tosiaan perjantai-ilta ja sarja katkolla kotona. Ja halli aivan täynnä ja paljon jäi porukkaa vielä pihallekin, ketkä olisi halunnut tulla. Niin kyllä aivan loistava mennä pelaa. Tänään on tosiaan varmasti aivan maaginen meininki luvassa Hakametsässä. Millaisia asioita olette joukkojen kesken puhunut tästä illasta? No ei, kyllä meidän pitää saada se oma peli käymään, mitä ei oikein Oulussa nyt viime pelissä saatu, mutta mä uskon, että me saadaan energiaa kotiyleisöstä ja laitetaan homma käymään ja lyödään tänään sarjan poikki. Oliko Oulun pelissä myös vähän jopa yliyrittämistä ja vähän pientä puristusta mailassa? No kyllä se aina nämä sarjan katkaisut, niin kyllä ne aina vähän niin tuntuu, että se peli muuttuu. Tietysti totta kai kaveri laittaa kaiken likoon ja me yritettiin ja ei oikein saatu sitten kuitenkaan koneita käyntiin, mutta tänään on päivä uusi ja uskon, että tänään kyllä varmasti saadaan. Millaista peliä ylipäätään povaat? Kärpät tosi edelleenkin selkä seinää vasten. No kyllähän se aika tiukkaa vääntöä taas tulee olemaan, että niin kuin nämä kaikki pelit on ollut, että kaksi sarjan parasta joukkuetta vastakkain finaaleissa ja tulos on tämmöinen, niin kyllä tulee aivan loistava peli ja jokaista sentistä joutuu kyllä taistelemaan tänään. Mihinkä toivot teidän pelissä eritoten parannusta? Ainakin keskiviikkona oli havaittavasti ihan niin hyvin, ei päästy laadukkaille maalipaikoille koittelee Karhusen taitoja. No joo, kyllä meidän pitää päästä ehdottomasti enemmän paikkoja saada aikaiseksi ja pikkusen niksejä vielä tuo ylivoimapeliin, niin mä uskon, että sitä kautta se sieltä tulee. Mitä sä itseltä ja teidän kentälliseltä vaadit tältä illalta? No kyllä meidän pitää päästä pelin sisään, että me ei oikein päästy viime pelissä. Oikeastaan käytiin koko 60 minuuttia sen aikana, että tänään ihan ensimmäistä vaihdosta asti niin jalka käymään, niin se on yleensä se, että sitten alkaa hyviä asioita tapahtua. Loppuun vielä Olli Palolan terveiset kaikille tapparalaisille. Lyödään tänään semmonen mekkala tonne halliin, että ei ole koskaan nähty aiemmin, niin lyödään tämä homma poikki.